Tämän viikon roustan tuossa osiossa Aku Louhimies sekä Sedu Koskinen ja Nata Salmela. Tämä on viikon Roast and Toast. YouTuben ainoa viikoittainen ohjelma, joka ei jätä ketään kylmäksi. Ja jos näpit meinaa palaa, niin aina voi tilata viilennyslaitteet lämpötuben tyypeiltä. Ja nyt toivotetaan tervetulleeksi ohjelman juontaja. Hän on Ali Jahankiri! Siitä tietää, että viikosta on tulossa roustarikas kuin Sedu Koskinen, eli Turun oma Lordi Farquaad on päättänyt vaihtaa nimensä ja ryhtyä laulajaksi ja hampukauppiaksi, joka järkkää isoja bileitä huolimatta rajoituksista. Siis tässä tarinassa on niin paljon mehua, että sitä riittäisi roustattavaksi vaikka koko viikoksi. Ensinnäkin Sedu on vaihtamassa siis nimeään Sedu Di Lucaksi, sillä hän haluaa kuulemma erottautua Pohjois-Amerikan bisnespiireissä. Ja onhan se ymmärrettävää. Miettikää nyt. Sedu. Here's my friend Sedu. Is your friend, is that his Sidu? No, no, his name is Sidu. You mean like the jet ski? No, that, just forget about it. Nähtävästi siis Sedu on lähtenyt hampubisnekseen mukaan ja nimenvaihto tuo hänelle enemmän niin kuin vakuuttavuutta. Pitäisi kuitenkin laittaa sitten rahat tiskiin, man. Mun serkukin pärjää jenkeissä ilman nimenvaihtoa. Ja hänen nimensä on Nazi Ariana. Mä en siis pelleile. Sen nimi on N-A-Z-I. Ja mieti, se firman nimi on Whites. Mut miksi just Sedu Di Luca? Sehän kuulostaa espanjalaiselta talouspaperin myyjältä. My friend, do you want some toilet paper? Come. Mä en tiedä, miksi me nyt puhutaan intialaisesta tai arabi, ihan sama. Mut nimenvaihdon lisäksi tää Metri Harkimo on päättänyt järkkää isot koronajuhlat, johon oli kutsuttu lähes 200 ihmistä. Miettikää 200 ihmistä! Onneksi mehän kuitenkin päätti siirtää koronalinkonsa vähän myöhäisempään ajankohtaan. Ja mä toivon, että se on semmoiseen hetkeen, jolloin rokotukset on saatu käyntiin, niin me voidaan lähettää kato kaikki nämä rokotevastaiset tyypit myöskin niihin bileisiin. Kaikki saman katon alla. Miettikää nyt. Päästään kerralla Sedusta ja kaikista muistakin näistä charja-jordineista yhdellä kertaa. Sitten mennään yhdestä neropatista toiseen. Nimittäin Aku Louhimies on taas uutisissa. Miettikää nyt. Mies, joka näyttää siltä, että joku olisi tilannut herra Ylpon Wish.comista, on joutunut taas lynkkauksen kohteeksi, kun näyttelijä Ville Virtanen kieltäytyi tekemästä yhteistyötä tämän Neron kanssa. Nero. Siis Ville Virtasen päätös perustuu siihen, että se haluaa vaan osaltaan murtaa tämän Neron metodi ajatuksen siitä, että jätkät vaan niinku tekee näitä taidepiirissä. Muistatte varmaan tällaiset Nerot kuin Veijo Baltzar. Tarvitsisi enempää edes kertoa. Itselleni tuli siis yllätyksenä siis se, että Louhimiesta ylipäätään pidetään edes Nerona. Jos se on niin Nero, niin mihin se tarvii noin hyvin näyttelijät elokuviinsa? Mun käsitys Nerosta ei ole siis semmoinen tyyppi, joka tekee uudestaan saman elokuvan ihan järjettömällä budjetilla, mutta ei onnistu saamaan siihen mitään uutta. Käykää katsoa vaikka Tuntematon sotilas. Ja katsokaa se alkuperäinen. Paljon parempi. Nerosta puheen ollen voidaankin yhdessä päättää, ettei valtio enää ikinä laita meille tekstaria. Mä oon nyt 2 viikkoa venannut sitä, että saisin personoidun tekstarin pääministeri Marinilta, jossa mua ohjeistetaan pysymään hengissä. Sen sijaan tämä tekstari näyttää siltä, että K-kaupan eläkkeelle jäävä Ritu on tehnyt kassalle darrapäissään koronaohjeet. Muista pestä Viikon toast menee tällä viikolla Nata Salmelalle, joka on tämän viikon aikana nostanut esille yliopistojen piireissä vellovan naisvihamielisen ilmapiirin. Hän kertoi omia kokemuksiaan Instagramissa ja siitähän se alkoi sitten sellainen vähättelyketju, jota voisi käännös verrata siihen tapaan, jolla Sedu kohtelee näitä koronarajoituksia. Mutta kaikkea hyvää Natalle ja kaikille muillekin, jotka on nostanut tätä teemaa tällä viikolla esille. Teette hyvää duunia, meitsi teidän puolella. Ja Roast in Peace-osiossa kunnioitamme helmareiden Amanda Rantasen naamaa, joka uhrasi päästänsä Skotlannin päihittämiseksi. Koko Suomen kanssa kiittää. Ja onneksi pallo edessä oli sun Siro naama. Kansallisaarteinen nenä. Sillä meikäläisen kuonolla ja tällä nenällä, niin se maali ei olisi mihinkään mennyt. Se ei olisi onnistunut. Mutta se pallo olisi vieläkin mun edessä.